On joulukuu, odotan sinua. Kotiin ihan koska tahansa. Rakastan aamu ja yö. Sweetie, sweetie. Se ääni, jonka kuulee. Sweetie, sweetie. Se ääni, jonka kuulee, on sydämeni. Meillä on kaksi sydäntä. Meillä on kaksi.
Ukkonen!
Mehän ollaan siis oikeesti soitettu täällä kaikilla torikulmilla vuosien varrella tuota 30 vuotta taaksepäin. Täällä ei vielä oltu. Hyvä meininki. Yhtyö on nimeltään Tupakan ystävät. Soitaan se seuraavaksi. Kaikessa on kysymys. Kuka siellä puhuu? 24. Kun se oli täällä jo.
kiitoksia. Seuraava biisi menee yläkertaan ja sen lisäksi orkesterin toiselle kitaristille Markus Makupulkkiselle, joka ei turvallisuussyistä ole täällä tänään, joten ei moni muukaan bändin jäsen. Aika iso seurue. Tää on silti tonne yläkertaan, gramma et grappa.
jätetään vanhaa, seuraavaksi tulee jotain uutta, orkesterin seuraava single. Me siis, vaikka olemmekin täällä katolla, emme ole hajoamassa, ellei tää katto tästä nyt hajoa. Seuraavaksi tulee lääkäri. Ylepöntä juomistain, verentaine sielussain, on osa minun maailmaa. Rakkaus kun sielussain, sä et pysty niitä koskaan korjaamaan. Oh! Onne kokeet on lääkäri, eikö marjan poimia? Onne kokeet on ja lasket röökejäin. Sä tahdot päästä suosioon. Mulla on kainalossa vaimoni. Sulla on kainalossa vaatasi. Mä en tarvi sinun neuvoja. Mä en tarvi sinun oppeja enää. Oh! Onnes kohtee tullut lääkäri. Eikö marjan voi? Olen
iltaa vinkkaava. Jatketaan samalla teemalla. Tiedän, että sattuu. Mutta
Sirpa Lauslaa.